Sutsisatsa, hei! No joo, jos päätetään tämä hölmöily tästä pois ja mennään päivän aiheen kimppuun. Eli unirytmistä olisi tarkoitus tänään puhua, ja sehän on tällaiselle opiskelijaelämää viettävälle yksilölle niin joskus aika haastava asia. Totta kai joskus tulee valvottua vähän turhan myöhään ja nukuttua turhan pitkään, mutta ainakin tänään tuntuu, että viime yönä tuli nukuttua tarpeeksi. Jos koska harvinaista kyllä menin sänkyyn ja joskus 11 jälkeen, tosin luin siinä kyllä vielä vähän aikaa, ja nyt sitten nousi joskus 90 välillä. Mutta useimmitenhan se rytmi kyllä menee suunnilleen niin, että joskus 2 aikaan niin nukkumaan ja sitten ehkä 10 noustaan. Tai niin kuin tietysti aikaisemmin, jos täytyy johonkin lähteä. Mutta tuntuu, että se olisi se kaikkein paras itselle se rytmi. Työelämässähän tällainen ei tietenkään todellakaan käy, vaan silloin esimerkiksi tuolla kesätöissä ollut semmoisessa paikassa, mihin työt alkavat 7, niin se käytännössä tarkoittaa, että 5:30 täytyy viimeistään herätä, jotta ehtii ajoissa. Sehän sitten ei niin kuin sovi mulla yhtään, ei siis yhtään. Jotenkin semmoinen rytmi, mikä niin kuin meistä 2–10 olisi parempi kuin joku 10–6 suunnilleen. Ja silloin vielä kun lukiossa kävin, niin silloin oli niin kuin toisella paikkakunnalla se lukio, niin piti herätä aamulla 6 maissa, koska bussi lähti 7, niin ja 8 alkoi sitten koulu tietysti joka aamu, mutta kuitenkin. Ja nyt tietysti kun yliopistossa ollaan, niin onneksi harvemmin luennot alkaa ennen 10. Joskus näinkin on ollut, mutta harvemmin ei saa nukkua pidempään. Se on tietysti loistavaa. No se on tietysti sitten aivan oma lukunsa, että miksi sitä ei voi mennä aikaisemmin nukkumaan, vaikka tiedostaa, että jos menee myöhään nukkumaan, niin on pakko myös herätä ihmisten aikoihin. Ei voi nukkua vaan vaikka 4 jostain syystä menee nukkumaan ja sitten haluaisi nukkua johonkin 11, niin se paskat kyllä käy vaan viimeistään 9 nostaa ylös. Niin eihän sitä pidempää aikaa peräkkäin tai yhtä mittaa jaksa. No, näitä syitä tietenkin, miksi sitä sitten tulee valvottua. Dataaminen, sitä datataan ihan innokkaasti, jäädään jonkin peliin vaikka kiinni. YouTubesta jotain oikein niin kuin videoputkea, ei voi mukaan lopettaa ja muuten vaan aika vaan kiitää kaikenlaisessa turhassa. Yleensä tietysti joskus sitä tulee kouluhommiakin tehtyä keskellä, mutta niin. Sitten tietysti jos vaikka jotain leffaa rupeaa katsoa illalla miettii siinä 11 maissa, että ei pitäisi sen oikeastaan väsytä, niin katsotaanpa jotain leffaa ja sitten kun se pari tuntinen leffa on siinä pyörinyt, niin kello on jotain vähän yli 1. Toisaalta yleensä kyllä enemmänkin, koska mä aina tuppaan kelaa niitä aika paljon edes takaisin, koska jotain, vaikka jos taustalla tai mielenkiintoista menee, niin pysäytän siihen sitten kelaa taaksepäin. Että se on aina tämä tyyli ollut, mitä leffoja katsoa, niin sen takia, jos tykkää televistä katsoa, kun ei voi kelata sitten. Että siinä varmaan se menisi 1:30, jos tuosta ottaisin 2 tunnin leffaa, niin varmaan puoli tuntia tulisi ylimmästään pelkästään sitä kelaamisen määrästä. Että sen takia, jos nyt muitakin on katsomassa mun kanssa, niin sitten yleensä tietenkään kelaile, mutta jos yksin katson, niin aika paljon sitä tulee tehtyä. Myönnän, olen syntinen. No muitakin syitä tietysti löytyy, ja jotain niin kuin, ihan niin kuin mielenkiintoista romaania lukemaan, eikä malta laskea sitä käsistään lukea sitä vaikka sängyssä niin pari tuntia 12–2 vaikka. Tämä on tässä tehnyt viime aikoina, kun löysin tämän Geishan muistelmat, kun se leffan näin, niin se kirjakin kiinnostaa. Ja niin sitten tilasin sen käytettynä netistä ja nyt sitä on sitten lukenut. Eilenkin sitä luin tosin nyt niin kauan, mutta kuitenkin vähän jatkoon eteenpäin. Todella hyvä kirja muuten, mutta ei nyt mennä off topickiin. Ja syytähän tietysti löytyy, se saattaa jossain kylillä olla vaikka tuolla hillumassa tai jotain muuta. Mutta pääasia tietenkin tässä nyt ytimenä on se, että pitäisi perkele vielä mennä ajoissa nukkumaan. Ettei sitten aamulla ketuttaisi nousta sen 9, mikä on huikeaa työssä käyvät yksilöt. Se on sitten kun menee vakituisesti työelämään. Kuinka se aamurytmin totuttelu onnistuu. Kyllä se tietysti muutaman kuukauden jo töissä, kesätöissäkin, niin onnistuu. Ja muutenkin silloin kun oli lukiossa, niin hampaat niin kuin suunnilleen metrin pituisena nousi sieltä, että lauta ei sitä jaksa yrkkikään. Mutta kyllähän se sitten onnistuu, kun vaan pakottaa. Toiset on aamuvirkkuja ja toiset ilta-ihmisiä. Ilta, hetkinen. Aamuvirkku, illan torkku. Aamutorkku, illan virkku, joo. Erokasta, mistähän toi tuli. Niin, jos sitten kuitenkin nukkuu liian vähän, niin sillähän on tietysti kaikenlaisia ikäviä seurauksia, jotka jaksavat tätä keskittyä. On vaan semmoinen niin kuin passiivinen. No tuosta oitin, mulle muutenkaan passiivinen, kun se piirteekin. Ei se sinänsä ole mikään niin kuin erottava tekijä tässä, onko nukkuu tarpeeksi vai en. Mutta joka tapauksessa tässä seuraavassa on sitten muutamia tällaisia tiloja, joihin joudut, jos ei ole niin pidempään tullut nukuttua liian vähän.
Nähdään sitten huomisella luennolla. Nähdään, jos ei silmät pukkee. Moi, mitä kuuluu? Lentävä kalakukko. Kävin eilen kattoo leffan. Mitä? Leffan. Ai jaa. Se oli mun mielestä tosi hyvä. Mitä? Mä sanoin hyvä. Ai jaa. Lissu erosi kuulemma Jormasta eilen. No onpas kyllä nyt mielenkiintoinen aihe. En kyllä muuta voi sanoa. Mitähän siellä on ruokana tänään? Eikö se nyt ole ihan sama, mitä siellä on ruokana, saatana? Tänään ois pilleet. Kiinnostaisiko sua Totta lähteä? kai, mennään heti. Mitä me tässä vielä odotetaan? Mennään niin jumalauta, että se on aika odottaa. Pääsin eilen 16 levelin läpi. Uskomatonta, kävikö siinä niin? Mitä? Lähdikö sen tasolla läpi? Kerro mulle, miten se pitää mennä. Kerro heti paikalla, miten se mennään, miten se mennään. Tästä siis voimme oppia, että liian vähällä unella on haitallisia seurauksia sosiaaliselle elämälle. Vaikka nukkumista tietysti niin paljon rakastaakin ja aamuisin on aina vaikea lämpimämpiä alta kömpiä ylös, niin ilmiselvä ratkaisuhan olisi vaan mennä aikaisemmin nukkumaan. Mutta olen kyllä kuullut niin monelta taholta jo, että vanhemmiten sitten se unirytmi menee siihen, että menee illalla aikaisemmin nukkuu ja herää aamuna väkisin, vaikka periaatteessa niin kuin voisikin nukkua pidempään. Tiedän sen kyllä ihan omilta vanhemmiltanikin jo, että niin se vaan on, vaikka ei pitäisikään esimerkiksi töihin lähteä, eli siellä herätään on 7. Ja silloinkin kun kotona sitten olen heinnokkaasti siellä yritän nukkua vielä, niin siellä kun pokastaan sitten 7 oikeus ärsyttävää, kun siellä yleensä itsekin sitten herää. Mutta eihän se ole tietysti mitään voi. Toivoisin sitä, että olisin enemmän aamuvirkku. Ehkä sitten se vuosien mittaan sitten muuttuu. Mutta nukkukaa tarpeeksi vaan kaikki siellä. Joo, täsmälleen näin. Nähdään seuraavassa videossa. Visees. Hellurei. Moikka moikkelis koikkelis. Dopadikadi pau.